puoleen väliin. Ja räminälaitteiden eteen. Kyykisty. Tuttele sille laitteelle ja kutsu koiraa. No niin, Verkko, tulet katsomaan. Minkälainen ihmeellinen Verkko. Hyvä. Hyvä, kehu koiraa hirveesti. Sit sä voit tulla tänne. Sitten tulee ohitukset. Sä menet taas valkoista katkoviivaa ja tuolla pihlaaja joko on maalattu. Niin sä käyt siellä kääntymässä. Pitkä liha. Ja reipas kävelyvauhti. Se meni niin hienosti, niin otetaanpa uusiksi samalla lailla. Ota ja selvitä sitä naru tuolta talutin ensiksi ennen kuin lähdet. No niin, tule. Oho. Selvitä se remmi. Joo, selvitä tässä. Koira irti. Ne puoleen väliin kohti vasemman puoleista aavetta. Aaveen eteen. Juttele Aaveen kanssa, kutsu samalla koiraa. Hyvä. Tuu Vilkku tähän. Tule Vilkku tähän. Tuu vaan. Tuu katsomaan mikä täällä on. Tuu Vilkku katsomaan. Ota Aaveelta huppu takakautta pois.
Lähti lippiskin. Joo. Kutsu koiraa, kutsu samalla koiraa. Vilkku, tuu. Tule katso. Tule. Aave kutsuu taas koiraa. Tule. Vilkku. Tuttu. Tuttu katso. Tuu kattoo minkälainen. Tuu katso. Ota ja mene oikean puolenmaisen aaveen työ. Kutsu samalla koiraa iloisesti. Ja ota siltä aavelta huppu takakautta pois samalla lailla ja juttele sen kanssa. Päivä. No niin. Lähtee rooliasut pois. Tuu katso. Hieno jätkä, tule. Hyvä, kehu koira. Joo, ja tuu, ota se kiinni ja sitten heität vähän kauemmas sen, ettei sotkeudu suihin niitä. Ja sama leikki kuin alussa, mutta se otetaan vähän. Annan sulle tää. Hyvä. Nyt kun se koira tulee sun työssä sen patukan kanssa, niin ota ja rupeat leikkimään. Sä voit ottaa vaikka sen patukan sille. Ruveta saman tien leikkimään. Niin et tassut maassa ja sinä hiljaa. Hyvä. Nyt sen talutti vähän kiinni. Mikä se on? Niin, hyvä. Stop. Ja sit pistät sen patukan sun takinalle piiloon. Vähän vielä märkäinen, sori. Virkistyy aamusta pikkuisen. Noin. Sitten otat muutaman askeleen tonne päin. Pidät tihnan päästä kiinni ja kattele tonne. Nyt saat leikkiä, nyt saat käyttää häntä, nyt koulutus siellä. Bra med den delen att man får bara titta på det. Ja, Nyt saa leikkiä oikein. verkar det mycket ställ din tid på er. Ui, 9.20. Kuva niihin bytena. Ett lilla byte. Nej. Osasit odottaa käyttäytymistä. Kyllä joo, että justiin niinku se. Eikö toistaa sen vaan? Kovin äkkiä me esimerkiksi haistelemaan. Niin justiin. Tällä. Joo, aivan. Tarvii vähän niinku apua. Koska tässäkin kun koira haukkuu. No niin, jos ajatellaan kaikkia näitä koiran sosiaalisuutta, niin koirahan terehtii itsenäisesti vierasta henkilöä. Eli se menee itse eteen ja nuuskii. Menee vieraan henkilön matkaan. Siinä ei kauheasti itse tarjoa sitä yhteistyötä, mutta menee. Ja myöskin antaa käsittelyä. Sitten on kiinnostunut myöskin kaikista muista, missä on ihan niin ihmisiä, niin huomaa, että kiinnostus löytyy koirassa. Aktiviteetissa, jos katsotaan sitä, niin silloin kun ei tapahdu yhtään mitään, niin sillä on pieniä omia toimintoja, se kävelee vähän ympäriinsä ja niin kuin sillä hyvin rauhallisesti, ei ääntele millään tavalla, ei sillä niin kuin rauhattomasti, mutta toiminnassa on kuitenkin koko ajan. Ja takaajohan me nähtiin tänään, ekalla kerralla meni ja teki pienen pysähdyksen puolessa välissä, mutta sitten meni ihan määränpäähän asti, eli kävi nuuskasemassa meidän pikku häntää. Ja toisella kerralla sitten, niin se oli sen kerran tehnyt, niin ajattelin, että enpä mä nyt tätä häntää mene toista kertaa nuuskasemaan. Eli se oli niin kerran koettu, niin sitten ei mennä enää. Ei ollut riittävän mielenkiintoista tosiaan. Sitten kun katsotaan koiran uteliaisuutta, niin sun koira tarvii paljon aikaa ja se tarvii paljon apua sulta ja tukea sulta. Että silloin kun sä kutsut iloisesti ja meet ihan siihen viereen itse esimerkiksi just niin kuin haalarilla ja niin kuin räminällä ja haaveillakin, niin se tarvii paljon apua. Että se menee ajan sisälle, mutta se tarvii sitä aikaa paljon. Ja sitten kun katsotaan pelkoja, niin haalarilla esimerkiksi, niin
pelästyy aika laillakin, eli tekee ensin, se kääntyy ihan pois siitä haalarista, mutta sitten se kääntää aika nopeasti katseensa takaisin haalariin ja rupeaa niinku haukkuu sitä. Sitten kun katsotaan sitten ääntä ja pelkoa siinä, niin siinä pelästyy vielä enemmän, eli lähtee ihan juoksuun. Ja aaveissa sama juttu, että menee ihan niin että on tiukka liina. Mutta sitten kun se oli sotkentunut siihen liinaan ja kun sä otit sen pois, sitten se vahvistui siitä ja tuli ihan sun viereen. Sitten se sai tukea sulta siinä. Joo, vaikka siinä se ei ollut tuon iso, ihan tommonen pieni vaan. Pieni vaan, että sä otit sen remmin. Että nämä on semmoisia pieniä juttuja, mitä pystyy käyttämään ihan tavallisessa arkielämässäkin. Että et tietää, että sun tuki ja se, että sä vähän sitä tuet, niin se nostattaa sun koiraa ehdottomasti ja siitä tulee rohkeampi ja huomaa sen. Aggressiota ei nähty etäleikissä, eikä nähty myöskään haalarilla, eikä myöskään aaveilla ihan pikkasen. Et sillä vähän karvat nousi selässä ja semmoista haukuttaa, että pysähtykää, pysykää siellä, älkää tultua lähemmäs. Ihan vähäistä puolustusta näyttää. Jäljelle jäävät reaktiot, niitähän katsotaan justiin niissä teidän ohituksissa haalarilla ja räminällä. Niin haalarilla huomaa, että se mielellään tekee niitä kaarroksia ja se väistelee sitä, että sillä on jäänyt se muistikuva siitä, että toi oli inhottava. Mutta sitten taas ääni, niin kun se oli kerran sen selvittänyt, mennyt sun viereen siihen, uskassu sitä, niin ohitukset on ihan selkeitä ja suoria, että se ei näytä kiinnostusta eikä myöskään pelkoa. Leikki alussa ja lopussa. Tämä on leikkisä koira, tykkää leikkiä, se tykkää meidän lelustakin. Ja leikkii siinä keskenään, teidän keskellä ihan samalla tavalla alussa kuin lopussa. Eli tämä tarkoittaa sitä, että sun koira myöskin palautuu hyvin nopeasti. Eli sillä ei jää sitä rekkuun mukaan sitä tavaraa, joka pysyisi mukana monta tuntia jälkeenpäin. Kun se on selvittänyt ja saanut aikaa siihen, niin sitten se jättää sen taakse. Erittäin positiivista, noin muuten, jos ajattelee arkielämää. Koira sitten tarttui jopa esineeseen, eli meidän testinohjaaja sai jopa taistella koiran kanssa. Se piti tosi hyvän puruotteen, se ei pureskellut sitä ollenkaan. Mutta sitten kun siinä oli se passiivinen osa, mikä oli se meidän 5 sekuntia, niin sitten se päästi siinä. Mutta sitten se tarttui uudestaan. Mutta hyvä puruote. Ampumisissa en sanoisi, että koira on kuuro, mutta se pysyy leikissä silloin, kun sä leikit sen kanssa, eikä havahdu sen kummempaa siihen laukaukseen. Ja on hyvin passiivinen myöskin passiivisessa osassa. Sä saat lähteä hakemaan. Silleen. Kiitoksia.